Silvermatic. Sillä nostat rahaa myös ulkomailla. Aito Barbie. Nyt superpitkät hiukset. Totally hot, totally cool, totally hair Barbie. Mukana Barbie hiuskeeli. Ultra Hair Barbie, Ken ja Whitney. Osallistu kilpailuun lelukaupoissa ja tavarataloissa. Nyt uusi Revlon Flex ja Panthenol. Joka pesun jälkeen entistä kiiltävämmät, upeammat hiukset. Raikkaat, puhtaat, terveet hiukset. Kauniimmat kuin koskaan. Sinunkin hiuksillesi oma shampoo ja hoito. Molemmissa hoitavaa Panthenolia, silkkiproteiinia ja valloittava Flex-tuoksu. Kokeile. Beautiful. Uusi Canon 105 zoomi päivyrikamera oikeaan Euroactiv-hintaan 1495. Vain Fotoring-liikkeestä kautta maan. Kun syöt, alkaa happohyökkäys, joka aiheuttaa hampaiden reikiytymisen. Pureskelemalla Orbit Xyliton levypurukumia ruokailun jälkeen happohyökkäys keskeytyy. Siis vähemmän reikiä hampaisiin, kun pureskelet säännöllisesti Orbit Xyliton levypurukumia. On aika ilmoittautua vuoden hauskimpaan ja hyödyllisimpään mediatapahtumaan. Elokuun 12. Vitreskijärven rannalla Kolmostelevisio, City-lehti ja Radio Booking tarjoavat sinulle 6 kansainvälistä mediagurua. Luonnon helmassa, hintaan 790. Kolmas kansainvälinen mediajamboree, ilmoittautumiset meille. Kolmostelevisio, City-lehti ja Radio Booking. Viralliset jamboree-yhteistyökumppanit Primula ja Eastway. Thank you, give me a hand.